Aura oli mun. Aura oli hyvä. Sillä Matisen autossa silloin, kun ne puhui sitä. Ne sai luvan siitä. No niin, nyt on hirvenmetsästyssyksy 2012 päätöksessä. Täällä ottelee syksyn viimeinen saalis. Katsotaan mitä löytyy. Ollaan hilattu pulkkaa joen yli ja Palomäen kuetta tänne Nevalle. Ja täältä pitäisi löytyä saalis ja kaataja. Täällä on märkää. Vettä riittää kaikille. Täällä löytyy hirvi ja kaataja. Sieltä noin meillä tehdään kaatajille. Siinä. Mitä täältä muuta löytyy. Rainolta kastui tulitikut, mutta onneksi ei kulukuset kastunut. Täällä on apuvoimia. Joo. Oliko se Karin koiralle virallisesti ensimmäinen? Missä täällä oli? Täällä oli kuule, niin, salakaatoja ei lasketa, niin täällä löytyy sitten. Ja nuoria metsämiehiä täällä mukana vielä tuoretta voimaa vetämään täältä muutaman kilometrin päästä. Ei soiteta poliisille. Minäpä soitan sen ilmoituksen takaisin. Eikö se ole haappo? Eikä oteta kaavaa. Annappa mennä. Joo, mutta se ainakin pulkan vetää noin hyvä. Nyt seuraa tämän hirven vedon haastavin vaihe. Joen ylitys pitäisi vetää tuo ruho kapeita pitkospuita pitkin joen yli. Katsotaan miten onnistuu. No niin, seuraa reissun rankin hetki, eli kun hirvi on ylittänyt joen, niin sitten täytyy hiet huuhtoa. Kari, hyvä Kari. Ja Heikki. Se on marraskuun 23. päivä ja Heikki vetelee siellä hienosti roolia. Heikki löyti tuoreet hirvenjäljet. Näin miellyttävissä maastossa näitä saa vetää. Täällä tätä riemua meille riittää niin koirille kuin koiramiehille ja hirvimiehille. Ja homma jatkuu. Ei oo enää kuin puoli kilometriä noin. Oho, selkä suoraksi!
saalis on hallilla ja enää on jäljellä nylkeminen ja palottelu. Ja siitä elämä jatkuu.